Tiedätkö sen tunteen, kun ase osoittaa sua ohimoon? Et tiedä. Tiedätkö sen tunteen, kun oot varma, että kuolet? Et tiedä. Tiedätkö miltä se tuntuu, kun olet varma, ettet enää huomista sä nää? Et huomista sä nää. Ja mitä pitäis ajatella, jos kaiken sen keskellä tunnet helpotuksen jyväsen? Mitä pitäis miettiä, jos kaikessa siinä sä tunnet on jotain hyvää? Joku poispääsy, joku pakotie, joku tapa lopettaa avioliitto, joka vaivaa. Liitto, jonka pitäis päättyä jo tänään. Sanoitko jotain? Ei oo, yskäsin vaan. Joo, tässä oli oikeastaan kaikki sitten, että olemme yhteydessä, jos jotain löytyy. Kiitos.